onkin keskiviikko. Tänään käytiin vähän aamulla juoksentelemaan ja sillalla käytiin täällä Huhtaris hiihtelemaan. Tää on semmonen paikka, missä mä enkä aloittanut niinku oikeastaan kilpahiiho harjoittelu ihan kokonaan. Look at this dude! Wait till you see the... No. Look at the top of his head! Se on sunnuntai. Tää viikkona ei mennyt taaskaan kovin putkeet. Tos perjantain tultiin kipeäksi. Kurkussa jotain pielessä. Me iskellä oli vähän sama fiilis tos melkein viikko sitten. Et varmaan vähän saman tyylinen homma. Et torstain oli penkkarit ja sieltä varmaan viima kävi kurkkuun. Ja perjantain sitten pidettiin eka lepopäivä, lauantain lepoa vielä ja tänään sunnuntaina niin vielä on lepo. Et tänään olisi ollut maakuntaviestiä tarjolla, mutta tällä kertaa ei päästy sinne hiihtämään. Et ei silleen nyt vaan voinut mitään, että nyt ei ollut kurkku vähän jotenkin ihmeellisen oloinen. Mutta joo, tässä on viikko numero 7 taas paketissa ja tällä viikolla on opittu, että ehkä kannattaisi pitää parempaa huolta niistä tavaroista kuin jotenkin pätkää, kun rupesin kuvailemaan, niin etiskeli puoli tuntia varmaan mikkiin, mutta eihän sitä mikkiä nyt sitten löytynytkään. Sellaista on, kun on tällainen säällä, mutta ei tässä mitään. Ensi viikkoa taas ja nähdään silloin.